Huomenta. Vettä sataa Amsterdamissa. Joo, minä nukuin 11.30 asti, nyt meni aamias aika ohi ja näin poispäin. Ajattelin, että lähden käymään tuossa lähellä tämmönen pannukakkuravintola, niin menen sinne syömään aamupalaa ja katsoo sitten mitä teki. Nythän voisi hyvällä omalla tunnolla huoneessa pysytelläkin tuonne iltaan, kun tuota vettä tulee. Mikä tuo eilen vähän nähtävyyksiä, ei sillä oikein semmosia ollut, mikä minua kiinnostaisi. Mä Kuninkaanlinnassa on kierroksia, se olisi ollut ihan se mielenkiintoinen, mutta tuota... Mutta sanovat, että ei, tai luki siellä, että siellä ei saa kuvata sitten. Turhapa sitä sinnekään sitten menee. Mutta katsellaanhan vähän, että mitä tässä keksii. Mennään eka syömään ne pannukakut. Tämähän on porukkaa melkein täynnä tää paikka. Katsotaan mitä täällä on. En tiedä. Kohveleita. Tuo on mennyt loppuun. Vai paljon kello on? Varmaan se on nippanappa. Makeita pannukakkuja. Hämmä. Ham, cheese ja pineapple. Sehän voisi olla mielenkiintoinen. Mitäs muuta? Otetaan kahvi. Joku kylmä juoma. Nopeasti toimii tätä palvelu. En minä malttanut olla tilaamatta mitään makeita, kun makeitakin on tarjolla. Mä otin suolaselle puolet tämmöistä pakuitiin. Ja tuo nyt on aika vaatimaton, jos saanut jotain muutakin ehkä ottaa tuohon väliin. Tuoretta appelsiinimehua ja kahvaa. Näillä mennään. Se on jännä, kun eilen editoin tuota videoa, niin tuota, tuli mieleen, että se oli siis osa 3. Tuntuu niin kuin myös, että viikon ollut täällä reissussa jo. Että... Ja tässä on vielä niinku... No, viikon päästä maanantai sitten lähden illalla kotiin, niin tuota... Tässä on vielä niin kuin viikko edessä. Jotenkin tuntuu niin kuin tosi pitkään ollut, mutta minä on kyllä tosi niin kuin, kun yleensä näissä, nämä on raskaita nämä reissut ja väsyttää, niin nyt ei ole kyllä semmoista ollut, että ihan skarppina tässä on ja näin. Joo. Sitten hotelleista vielä sen verran, että kun tuota, jos miettii, tuokin on 3 tähden hotelli, mihin ei aamiaista kuulu ja no huone nyt on ihan siisti, mutta pieni ja näin, niin ja 177 €, kun se oli yö. Ja mitä minä katselin niitä muita hotelleja, jotka oli halvempia, niin paljon huonompia. Arvostelijat on saanut ja muita, niin minkälaisia murjuja ne on. Että kyllä nämä hotellit on aika saakeliin hintavia täällä. Että ei ole halpaa. Hyvä, että tuo ilmastointi, se on kyllä tärkeä, kun sitäkään ei ollut kaikissa. Niin. Ja sitten, että äänet kuuluu kaduilta herkästi. No tässä ei kyllä lähellä katu taas silleen. Ei olekaan mitään, mistä oikein voisi ääntä kuulua, niin ei haittaa, vaikka ei olisi niin ääni eristettykään. Joo. Minä olen tässä lukenut nyt tätä tellikirjaa taas eteenpäin ja tehnyt tässä muistiinpanoja näistä asioista. Ja muutamia juttuja täällä tuota, niin jos ajatellaan vaikka isoa rimerlyöntiä, missä yleensä vihu lyö ja meidän pitää sitten miettiä, onko sillä bluffi vai value. Kaikkihan nämä tellit on niin kuin, että nämä toimii ehkä keskimäärin taas sille, että nämä ei ole mitkään auringonvarmoja. Mutta jos ajatellaan, että siellä on 50-50 tilaa, että maksatko vai etkö, ja saat jonkun tellin, mikä ajattelee, että toimii vaikka 70-80% ajasta, niin sehän on erittäin hyvä informaatio siihen. Ja sitten jos saat vaikka telliä, että se on sekä bluffi, niin sitten voit maksaa ja näin. Niin tuota... Ja sitten kun on vielä monta eri telliä, mitä voi ottaa, että jos siellä saa useampia telliä, vaikka täyttyy, niin voi sitten semmoisen vaikka maksun tehdä tai päätöksen sen perusteella. Yksi on mikä on tässä, niin tuota, että ylipäätään niin kuin rentoutumisen merkitys. Ihmisellä on hyvä käsi, se yleensä on rentoutunut. Sitten jos taas sillä on huono käsi, se on vähän niin kuin jännittynyt. Niin yksi vinkki tässä on, että katot sitä vihua, kun se on lyönyt, ja etit niitä rentoutumisen merkkejä sieltä. Hetkinen, meillä tuon tänne ylöskin. No ylipäätään, niin kuin, että katsekontakti, jos se katsoo minua takaisin silmiin, se on yksi. Sitten ylipäätään se alkaa puhumaan, se on rentoutumisen merkki. Eli nämä viesti sitä vahvasta kädestä. Ja tuota,
tuota. Sitten on tämmöinen, että varsinkin, että jos sitä tuijottaa, ihan niin kuin suoraan tuijotat sitä, ja se vihu ärsyyntyy sitä tuijottamisesta, niin se on niin kuin tämän kirjan mukaan, että se on lähestulkoon aina valuikäsi. Ja yksi mikä on sitten niin hymy, että jos ihminen hymyilee aidosti, niin se on rentoutuneisuutta ja vahva käsi, mutta semmoinen tekohymy on taas enemmän bluffi. Niin tätä mietin, kun tässä on, että tekohymyn tunnistamiseen yleensä on vaikka, että silloin on silmät mukana siinä hymyssä, jos se hymyilee aidosti. Jos taas tekohymyn silmät ei ole mukana, voi tunnistaa vaikka, tuleeko tänne ryppyjä tänne silmäkulmaan, kun hymyilee. Että silloin se olisi se aito hymy. Sitten oli myös, että epäsymmetrinen hymy, että vaan niin kuin toisella puolella, niin kuin, miten se nyt meneekään. Niin se olisi kanssa niin kuin, fake smile, epäaito hymy. Ja sitten poskien kohoaminen ylipäätään, niin sekin on semmoinen, että se tulee aidossa hymyssä enemmän. Niin on miettinyt, että voisiko niin kuin jonkun semmoisen, jos mietin sitä maksua, niin voisiko heittää jonkun tämmöisen niin kuin, jonkun perusvitsin tai jonkun näin, niin kuin, että joo, että mietin, että maksanko, että on tästä kiire lähteä vaikka johonkin, tai jotain tämmöistä, joku tämmöistä perustaminen sosiaalinen niin kuin ns. Niin kuin huono läppä, mutta kuitenkin mihin voi itse niin kuin, vähän niin kuin naurahtaa päälle ja katsoa sitä, niin yleensä sosiaalisessa tilanteessa ihminen jos hymyilee, niin toinen hymyilee niin kuin takaisin, niin katsoa sitten, että onko se hymy siellä, onko se niin kuin aito vai ei, että olisiko jotain tällaista vaikka. Silloin Tallinnassa keväällä, minulla oli yksi tilanne, oli kun minulla 93 offeri BBlle, ja silloin minä katsoin, kun tämä ei liity tähän hymyjuttuun mitenkään, mutta tämä on vaan niin kuin telli, minkä jätin käyttämättä silloin, niin vihu avasi UTG:stä, ja minä olin hyvin varma, miten se katsoi ne kortit, nimittäin katsoi ne silleen, jos tässä on niin kuin pöydän pinta, näkyykö nämä kortit nyt hyvin tästä. Pöydänpinta, niin se kattoi tälleen, se kattoi niitä vähän aikaa. Ylipäätään jos katsoo pitkään kortteja, niin se on niin kuin merkki yleensä, että ei ole kovin vahva käsi. Sitten se vielä niin kuin otti niin jotenkin näin ja vielä vähän niin kuin taputteli sitä pöytää niillä, vähän niin kuin leikki niillä korteilla. Niin jos on joku vahva käsi, niin sitähän pyritään niin kuin suojelemaan fyysisestikin sillä tavalla, että sitä ei niin kuin näytä kenellekään muulle. Niin jos tälleen naputtelee pöytää tai leikki, niin ei kyllä ole vahva käsi. Se avasi, sitten tuli joku välimaksu, ja me olin BB:llä 93 offerilla, niin olisi pitänyt, se oli noin 20 BB efektiivisesti, niin olisi pitänyt vaan työntää merkit sisään siitä, koska aluskin UTG avausta vastaan 3 petti saa, sillä saa respektiä todella paljon. Ja jos nyt jos meillä on käpätty se range, että hyvin todennäköisesti sillä ei ole niitä vahvimpia käsiä, niin se melkein kippaa 100% ajasta, ja välimaksia, joka harvemmin teräppää, niin minulle tuo erittäin, erittäin plus EV painattu se 100%, mutta jäi painamatta silloin. Joo, ja samanlainen kävi täällä. Sanoinko mitä tästä nyt tuossa pari jaksoa sitten vai ei? Nyt minun varma, vissiin en sanonut. Niin kuitenkin UTG:stä siinä ekassa turnauksessa vasemmalla puolella istui kaveri, mikä mistä sai vähän tellejä, mikä muun muassa, kun oli se vahva käsi todennäköisesti, niin oli vähän sitten vetäyty tälleen alaspäin. Niin se kanssa avasi sieltä UTG:stä silleen kerran, se vähän katteli niitä silleen vähän niin kuin tuijotteli pitkään ja vähän huolimattomasti. Se avaa. Siinäkin tuli muuten välimaksu ja minä painoin S6-offarin sitten BB:tä siihen ja sain kipit. Minä luulen, että se on ihan hyvä peli, että sitä. Ja ylipäätään tosiaan, vaikka nämä ei ole varmoja, niin voihan sitä vähän rangea, joko laajentaa tai pienentää sen tellin mukaan, minkä sieltä saa. Että onko se todennäköisimmin vihun käsi bluffi vai valuu. Joo, kyllä minä uskon, että näihin kun perehtyy, niin näistä on paljon saatavissa irti. Irti näistä mahdollisista telleistä. Ja itsekin kyllä varmaan vuotaa näissä tosi pahasti. Kyllä, kyllä. Asiasta ihan toiseen on tuossa YouTubesta kahdellut paljon korttitaikatemppuja videoita. Ja me olen viime aikoina käynyt näitä vähän niin kuin, ei nyt harrastamaan, mutta olen vähän kiinnostunut näistä korttitaikatempuista. Että jos kävisi näitä vaikka oikeasti vakavissaan, mutta kuitenkin harrastamaan. Tilasin vähän jenkeissä tarvikkeitakin, niin tuli joku aika sitten, mutta nämä vaatii vielä reeniä paljon. Kattokaa, otetaan pakka, mites päin, miten otetaan nosto jostain kohtaa sieltä ja mie tiedän, että tää on esim. Ruutu kolmonen tää kortti. Tässä toki tuo etukamera vähän auttaa tässä tempussa, mutta ei kerrota sitä. Joo, ei satelekaan nyt enää. Mie luulen, että mie en tässä tee mitään, kun mie tiedän, käynkö mie kaupungilla, mutta en mie keksinyt, mihin mie sillä menisi. Ei minua kiinnosta mikään kattominen siellä. Äsken join tässä kahvit, on tässä vähän kahdellut. No ei se enää tuossa auki, mutta noita vaalianalyysejä USA:sta ja näin. Mie rötväilen tässä ja luen telleistä ja 7 aikaa lähden pelaamaan.
Hyperia. No niin, tänne tultiin ennen pelejä, niin tämmönen old school burgeri syömään. Näyttää kyllä aika hyvälle. Ihan perinteiset on vähän salaattia, sipulia, suolakurkku, majoneesia, ketsuppia, sipulia. Perinteinen setti. Ja milkshake, Coke Zero. On muuten ihan hyvä, että pihvikin on ihan tuommoinen suhteellisen paksu. Tää setti maksoi 17,15 €. Tänne kannattaakin rekata suoraan netin kautta, kun sinne tekee tilin, niin siellä voi maksaa suoraan lipun luottokortilla. Sit vaan tulee tehdä ja katsoa taulusta vaan, että mikä pöytä, 25, siitä 8. Ei tarvii mitään lippuja eikä lappuja suoraan pöytään vaan. Tää on helppo. Jos luottokortilla maksaa muuten tuossa pinin, niin siitä ne ottaa kun 2 pinnaa vielä kuluja, niin tässä säästää vielä nenkin, jos maksaa siis täällä kasinolla. No niin, vauhtia on ollut paljon pelissä tässä tuota ja pöydässä yllättävän paljon limppailuja on tässä nähty. Meillä ei alussa vähän 3 pettailemaan siinä ja 2 ekaan käteen sitten meni puolipinoon ja välillä saa nostettuun takaisin jo alkupinoon ja sitten tuossa puolituntinen riipää tätä rientriän loppuun, niin katkesin AQ vastaan AK ja hävisin sen. Sitten kassalta uudet merkit hain tuosta sitten uuteen pöytään. Siellä taisin painaa S-jätkä heti ekassa kädessä. Sitten vähän ajan päästä käsi, missä tulee useampi limppi. Minulla on napilla tämä Kalle-jätkä suitti ja minä reissaan siihen reilusti. Yksi limppa ja sieltä painaa kaikki sisään. Minä maksan sillä S-7. Osun Kalleen ja vien sen potin. Sitten avaan sieltä jostain suht aikaisesta S4-ruutua. Napilta ottaa maksun kaveri, mikä on pelannut todella paljon käsiä. Niin kuin silleen vähän maksilee just perässä ihan millä sattuu ja availeekin vähän millä sattuu. Onko se floppi nyt Kalle korkea vai mikä se on? Kalle 6-7 vai mikä on se näkyy tuossa kuvassa. Niin sököitän, se sököittää perässä. Toinen kutonen turniin. Mä ajattelin, että SHI saattaa olla aika hyvää tässä jo. Mie sököitän, se lyö siihen, mie maksan. Sitten tuleeko vitone sinne riveri, mie sököitän, se lyö tosi nopeasti siihen ja sitten vähän kun telleistä on puhetta näistä rivertelleistä, niin mie sitten katsoin, että onko se niinku näyttääkö se rentoutuneelle vai ei. Ja se niinku vähän vetäytyi tälleen alaspäin, mutta se ei ollut semmoinen vetäytyminen niinku jollain nauloilla ollaan piilossa, vaan se oli niinku musta ja tuijotti sitä pöytää. Ja se oli aika hermostuneen oloinen tai semmoinen, että ennemmin hermostunut kuin mitenkään rentoutunut missään vaiheessa. No mie ajattelin, otetaan maksu, mie heitän merkit siihen, niin samantien kun mie heitän merkit, niin se viskaa kortit pois. Eli siellä oli bluffi ja en nyt tiedä saatiinko se tellistä kiinni vai ei, mutta tällä kertaa kävi hyvät. Elikkä rientit on takana, tämmönen on taulu ja meillä on, olikohan meillä, laskinko meidän 30 300 vai mitä, joku 30 kiloa, niin tuplat aloitustäkkiin nähdään, ihan hyvä tilanne. Näin, tästä jatketaan. Words on the floor. Sounds like words on the floor. Huh? Sounds like what Phil Helmut would say. Please don't confirm to him, No siinä ei kauan kestänyt siihen hommassa sitten. Ensin mie vaan kallet, jostain sitä semikeskeltä. Nappi ottaa, tuo Big Blindi ottaa. Jätkä kymppi floppiin lyön, se maksaa. 9 turni, se painaa siis suoraan kaikki loput. Jotain maksullisilta kääntyy yllättäen 7-8. Jännä, että pelasi noin päin, mutta kai se haluaa jotenkin suojella siinä sitten, että en pääse vetämään isommalla suorana riverillä ohi, tai joku semmoinen ajatus sinne varmaan oli. Sen jälkeen sitten meillä on 15 big blindia, napilta avaus. Mie painan SP:ltä jätkäakka offarin ja törmään kurkoihin ja se oli siinä. Se mä nopeasti se. Nyt on pelattu Amsterdamissa pelit ja viimeistä kertaa lähetty kasinolta. Mutta ennen kaikkea tavoite saavutettu, lippu on olemassa. Ja se on viimeinen ilta tässä hotellissa, niin iltapalaksi syödään tätä jääkaappi tyhjäksi, mitä täällä nyt on. Yksi kanaa kolmioleipä, kitkeriä, pensas mustikoita,
Näköjään joku proteiinijuomakin on vielä tuossa. Ja jogurttia. Eiköhän näillä pärjätä. Joo, mä pärjäsin tänään ihan hyvin tuolla pelkällä tällä kauluspaidalla. Ei ollut yhtään kylmä. Tai tällä se yksi pöytä on siinä. Onko se ilmastointikone jotenkin alla tai jotenkin silleen, että siinä on niin kuin se, mitä oli viileä. Ja oliko se vähän mulla... Tuli vähän tosiaan silleen ns. Niin kipeäksi tulossa tai muuta, niin se sitten siihen vaikutti sitten, että ei tuolla nyt niin kylmä sitten ollutkaan. Mitäs tuosta kasinosta sanoisi sitten niin kuin muuten? Tuli musta kyllä ihan hyvä paikka. Hyvä paikka kyllä pelata. Todella hyvin toimineet järjestelyt. Kaikki ja tuon netistä lipuostaminen, tuo on kätevä. Kätevä juttu. Sisäänpääsymaksu oli ekalla kerralla, niin se oli vitosen. Ja eihän se nyt vastannut, että onko se vuoden loppuun vai miten minulla on mielikuva sanoa, että täällä saa 5 vuotta. En ole varma, mutta ainakaan se ekan kerran se otti, ei sen jälkeen ole ottanut. Niin. Onhan se aina tietysti joutuu sisäänpäästä jotain maksua, mutta ei tuo vitonen nyt paha, kun tuolla on kuitenkin sitten nuo, ainakin tuolla pokerialueella nuo, tai ainoastaan vissiin siellä, niin nuo alkoholittomat juomat ilmaisia, niin se on kyllä iso etu. Sitten hirveän tilavasti oli kaikki ne pöydät ja silleen, että sillä mahtui hyvin liikkumaan. Ja koneellisesti sekoitettiin pakat, oli niissä ne sekoitteet niissä pöydissä. Ja kaikki pelasi kyllä ihan hyvin, ei mitään valittamista. Ja ehkä vaikka me ajattelin, että täällä on niin kovatasoiset pelit, niin ehkä kuitenkin tuntui, että yllättävän pehmeät. Että oli sitä limppailua aika paljon. Ja silleen, ja onkaan täällä vlogillakin käsiä ollut, mitkä nyt ei välttämättä kauheasti vakuuta aina. Heron tai vihujen puolesta. Joo, että melkein sanoisin, että kasinona on kyllä vähintään 4/5. Mutta voi olla, että en ole tulossa uudestaan, koska tämä majoittuminen täällä tämä on kallis ja tämä on kallis paikka. Niin en ehkä näe syytä, että on niitä ehkä halvempiakin paikkoja. Kyllä. Tuommoinen asiasta vielä aivan toiseen, niin hauska nyt, kun Biden vetäytyi noista vaaleista ja täällä ylipäätäänkin tapahtuu tuolla USA mitä tahansa noissa vaalien suhteen, niin hirveän usein Twitterissä näkee, että suomalaiset toimittajat kertoo, että no niin, että nyt on varma juttu, että Trumpin ammuisin jälkeen Trump voitti vaalit ja nyt oli tässä Ilta-Sanomien toimittaja tässä tänään, niin sitä selitti, että miten niin kuin, että demokraatit voittaa nyt vaalit, kun nyt vaihtoehdokas. Ja sitten, että Kamala Harris, niin sitten oli vedonlyöllistä vähän puhetta, minkä kävin kommentoimassa siihen, niin sanoi, että Harrisia kannattaa nyt lyödä, että voi lunastaa sitten pois, kun kerroin tulee sitten laskemaan lähiaikoina. Ja se on kyllä jännä, mekin halusin tuommoisen itsevarmuuden, kun sillä Jenkeissä on kuitenkin tämmöisiä huippuanalyytikkoja, kaikkia Nate Silvereitä ja muita, mitkä on niin laskenut kymmeniä vuosia tehnyt töitä ja on hirveät analyytikkamallit. Ne saa sitten jonkun tuloksen, että okei, Trump on vaikka 60% suosikki ja sitten tämä demokraatti on vaikka 40%, että se on vähän niin kuin epävarma. Mutta suomalainen joku politiikan ulkomaan toimittaja, niin se on 100-0, se tietää, miten nämä tulee nämä vaalit päättymään. Että siinä on kyllä itsevarmuutta. Itsevarmuutta kyllä. Sitten ei ne kyllä saa ota kantaa siihen, että paljon ne on rahaa lyönyt sen puolesta. Kun jos on kerran varmaa tietoa, niin erittäin hyvät rahat saa. Jos on 100%, niin kannattaa laittaa kaikki omat rahat kiinni. Ja niin paljon kuin lainarahaakin saa, niin kannattaa totta kai pistää kiinni. Niin helppo rahaa sieltä. Joo, mutta niinhän se on monessa muussakin, että ei niin kuin asiantuntemusta voi olla, mutta todennäköisyyksien hahmottaminen on niin kuin hirveän haastavaa monelle. Että vaikka Trumpinkin asema on vahva niissä vaaleissa, niin silti se on ehkä joku 60, maksimissa ehkä joku 70, no ei ainakaan yli 80%, vetomarkkinan mukaan joku 60% reilut. Niin tai täällä on joku ekonomisti ennuste, missä ne antaa sille aika paljon, ainakin Bidenia vastaan ne antoi lähemmäksi 80%. Mutta kuitenkin, että ja vaikka se vastapuolen mahdollisuudet olisi vaikka vaan se 20%, mikä sinällä on sielläkin alta vastaaja, niin se tulee kerran 5, että ei se mikään maailman ihme ole. Jos heität noppaa yhden kerran ja sieltä tulee vaikka 1, niin se on kerran 6, niin että mikä ihme, kyllä se voi hyvinkin tulla. Mut joo, se tästä USA-politiikasta. Ei tässä mitään. Niinpä hyvät unet saan tänään varmasti tässä ja aamulla lähden lentokentälle ja sit meillä matka jatkuu. Toista lippua kohti. Jos et ole vielä tilannut kanavaa ja pokerissa ei ole kiinnostaa, niin tilaappas kanava. Peukkuja saa laittaa videoille. Kiitoksia. Palaamme huomenna asiaan.